Mä oon Niemisen Marko ja Nakkilasta ja olen erityisryhmien liikunnan ohjaaja. Toimin Jokilaakson erityisryhmien liikunnan edistämisyhdistyksen toiminnanjohtajana ja olen yhdistyksen perustaja. Meillä on Nakkilassa myös toimintaa. Jelehän on nakkilainen yhdistys. Meillä on täällä toimintaa Nakkilan liikuntahallilla sekä nyt on tarkoituksena aloittaa toimintaa myös muualla Nakkilassa. 2 toimintaryhmää, toinen on suunnattu ikääntyneille ja toinen on suunnattu sitten liikuntarajoitteisille sekä invalideille. Asiakkaat ovat olleet erittäin tyytyväisiä oikeastaan. Se kuvastaa jo paljon tässä toiminnassa, että osallistujamäärien kasvu on ollut huikeaa. Eli paljon on henkilöitä ja osallistuu myös sellaisia henkilöitä toimintaan, jotka ei välttämättä kykene ihan niin hyvin liikkumaan, mutta kuitenkin tämä sosiaaliset kontaktit ja nämä antaa sitten mahdollisuuden siihen, että he pääsevät kosketuksiin kanssaihmisten kanssa ja näin ollen luomaan niitä uusia ystävyyssuhteita ja sitä verkostoa.